Live, and when we got here, the doctor checked him out, and that was it. We pronounced him dead as suicide. Tää on siis täällä. Mä käyn nyt viimeiset 4 päivää. Toi on 5. päivä nyt. Ja linnut on paskanut meikä autoon. Tässä 5 päivää meikä on tossa jumitellu. Mä oon tullut yhtä postipakettia ja käytikin ilmi, että se postipaketti, niin se on tullut jo 2 päivää sitten, mutta ne paskajat ei laittanut mulle viestiä sitten. Anyway. Nyt meidän pitää jatkaa matkaa, koska. Matkaa täytyy jatkaa. Sehän on matkan tarkoitus. Vai mitä? Meikä nyt siivoilee tässä, sen jälkeen meikä hakee sen postipaketin ja sitten jatketaan kohti Melbournea. Mulla on yksi frendi siellä ja tos sinne Melbsiin mennä bunkkaan sen luokse, niin katsotaan nyt mikä sitten tämä päivä systeemi. Jee! That's all this shit. Don't play for mine. Oh, this one? Yeah, it's like a winged muffin. Made it myself. This guy here, it's Jared. Saved my life. Pardon me. The car truck. Gave you a more interesting life in the service station. Yeah. See ya, buddy. Later, man. All righties. Eihän siinä viimeiset 4 päivää tosissaan tai 5. päivää, niin meni tuossa Jaredin luona. Niitä on hyvä jätkä. Ihan samanlaisia oltiin molemmat, samanlaisia pöljyilijöitä. Nyt pitää sitten jatkaa matkaa kohti Melbournea. 1000 kilsaa, great. Joku suuri mahtava tie, se on 13 tuntia matkaa aika. Lähetään nyt. Eikä missä sitten on käännyksen siihen rantatielle. 100 kilometriä tuli yli. Eihän mä nyt enää pääse sinne mitenkään. Hitto. Sitten on oikeesti ihan täys floppi. Se on ihan hito siisti se tie ja kaikki heikuttaa sitä. Niin meikä ei pääse nyt ajaa sitä, koska meikä on niin pöliä ja kattonut mapsia tarpeeksi ajoissa. Tää jäätävän kokoinen kraatteri tässä, niin se on nimenomaan kraatteri. Tässä on siis noin 5000 vuotta sitten tulivuori purkautunut ja tää on ollut siis silloin vielä ihan tasainen länti. Mutta nyt se on tommonen hävänveti iso kraatteri. Piti sitä jotakin tulla näkemään. Mua on pakko sanoa, että kerrankin oikeesti ihan isommin harmittaa, että tuli näinkin paha kämmi tehtyä, että ajoin sen. Mikä Great Ocean Road, joku tämmönen, sen ohi ajoin sen liittymän ja meni vielä aika reippaasti, joku 100 kilometriä ohi ja sitten olin sillä, että hetkin, että missä vaiheessa se kääntyy ja sitten siihen ei enää päässyt, siis pitkää aikaa miettinyt, että joo, no jos sieltä menen, niin sieltä kyllä menen, sitten kaverit kertonut, että miten se on upeita maisemaa sen jälkeen, niin päräyttävä ja sitten meikä menee ja missaa se. No, nyt meikä on täällä Mount Gambierissa. Tulin nyt tänne ainakin kattoo tämmösen yhden nähtävyyden. Vulkaanokraatteri.
pitää vähän tsekkailla, että mitä tänään tulee tehtyä. Tästä ei ole hirveän pitkä matka Melbourneen enää, että huomiselle ei jää paljon siihen. Periaatteessa vaan joku siisti merenranta löytää ja sinne majoittuu täksimeksi. Kenguruja joka puolella. No tuossa mitään reunassa ei oikein kameraa näy. On, oikeesti on. Jos te usko, niin älkää sitten, mutta on paljon. Siinä! Siellä on kenguruja evästämässä. Kyllä tonne rannalle pitäis päästä. Hittolainen mikä ranta. Alkaa olla melko vilponen ulkona, niin pitää kyllä nyt äkkiä löytää semmonen lämpöinen merenranta. Missä muu auto? Meillä on taas kerran aivan tänä raatoja siis. Pikku ruupalo palasia tiellä. Tosi mielenkiintoinen tie. Aivan täynnä pikku kenguruja. Haisee niinku mummulla, siis tämmönen tuoreet marjat haisee täällä ja tosi raikas ilma ja uskomaton magneettien maisema. Siihen kolosti eka kenguru. Kyllä tää alkaa enemmän tämmöstä peliä olla tämä mitä, eikä minkähänlainen peli tämä nyt olisikaan. Väistä kenguruja. Onkohan tämä semmonen peli, että osuu kenguruun siltä, että mä vähän enemmän näen. Mitä hittoa, täällä lentää jotain hitoa heinäsirkkoja ikkunaan koko ajan. Helvetinmoisia kolahuksia. Kuunnelkaahan tätä ikkunaa nyt. Ei mitään vittuu! Nyt täytyy sanoa, että meikä tärisee kikseistä ja onnesta ja hitto jännityksestä ja innostuksesta. Siis se Great Ocean Road, se alkaa justiin tästä mestasta. 10 kilsaa tästä paikasta, meikä on Mäkkärissä nytten syömässä, tai kävin hakee safkaa tuolta, niin 10 kilsaa tästä ja se vasta siitä alkaa, ja se menee siis sitä kautta Melbourneen. Siis... Ihan huikea juttu, siis se on... Meikä missasi yhden semmosen niinku pätkän tosta niinku sitten semmoista rantatietä, ja meikä luuli, että se olisi ollut se. Mutta hitot, se vasta alkaa, ja... Meikä mennyt nyt semmoseen valaan katselupaikkaan yöksi. Täällä on semmonen, ei siellä varmaan valaita nyt näy, mutta sinne menen yöksi ja aamulla herään siitä. Sitten pääsen suoraan ja sitä tietä Melbsiin ja... Ai hitto, meikä on kyllä pakko sanoa, nyt on kyllä taas kerran niin pirun hyvä fiilis vaan kaikin puolin, että ei mitään järkeä. Siis... Vielä Mäkkärit sai tähän iltapalaksi, hirveen nälkä koko päivän ajanut taas, niin... Tää on aivan loistava juttu, aivan loistava juttu. No niin, meikäpä ajaa tonne nukkumamestaan nyt, niin... Täällä sitä nyt ollaan. Ei, tää on tämmönen tyhjä parkkipaikka. Aamulla täällä on varmaan jo jengiä, mutta meikä on nukkumassa täällä sinne. Kuumottaa aivan helvetisti aina tämmöisillä tyhjillä parkkipaikalla. Ne on just niitä paikkoja, missä murhat tapahtuu. Ei. Miksi meikä puhuu tämmöisiä itselleen, niin että meikä on tukumassa? Ei, mutta kyllä mä rupean nyt nukkumaan. Mä oon tyytyväinen tähän päivään. Helvetin hyvä juttu. Kaikki meni loppupeleissä just niin kuin pitikin. Hyvää työt ja palataan niin kuin NYT nyt! Ai huomenna.
Väsittää aivan 4 tuntia unta ja aurinko alkoi paistaa ja känässä, mutta enää ei saa unta, mutta ei kai siinä. Kyllä, kun tuo valaita.